Koska viimeksi meillä ei ollut klassista. Eli klassikkia. Okei. Normaalia. Eli asioita. No niin. Sit. Oota, klassikkia. Joo, mut me tonne. Ja oota. Back. Sit toi. Sit mä sanon kirjaimia ja sit niin. D. Okei, mikä sitten? Sitten tulee I. Okei. Mikä sitten? Y. Mikä sitten? W. Okei. Sitten D. Sitten G. Okei. Ja sit on valmis. Okei. Join come. Okei. No okei, nää. Ootas. Mikä sä oot? Mä oon tää yksi ruskeikki. Millä on kruunu? Okei, mä oon taas juoksenteleva pupu. Okei. Joo. Kukaan aikoo olla imposter? Ai niin, Niin, mä en aio näyttää tähän videolle kumpi mä oon. Tai oikeastaan kyllä mä en näyttää tähän videolle. Kumpi mä olen. Mä laitin hyvät juttuja. Joo. Voit sä todistaa mulle, että sä et oo impostor? Joo. Joo, et oo. No, sit mä en oo kanskaan impostor, koska katso. Nyt me kirjoitetaan. Who is impostor? Koska voitetaan tota vihreätä. Okei. Miksi sä syytit tota? Mä halusin vaan. Koska mä taas siis jotain random typpää. Joo, mut voitee sit kans vihreätä, koska sä et halua olla epäilyttävä. Se lähtee pois pelistä. Toivottavasti se on impostor. Miksi ei vienyt pelistä pois? En mä tiedä. Okei, mun aikoo ehkä kestää kauan laittaa nää tekstijutut sitten, koska siinä aikoo kestää aina tosi kauan. Salaisessa paikassa. Sä et tiedä missä tää on. Okei. Niin joo, mä pelaan just mun kaverin kanssa videot. Nää tyypet, ketkä kattoo tätä. Mulla aikoo kestää ihan en mä muista siitä sanaa, mutta mulla aikoo ikuisesti tehdä sitä tekstitystä sitten. Koska mun pitää laittaa joka sanaan se. Mä muuten äsken näin sut. Okei. Missä sä nyt oot? Niin kuin mä oon täällä. Kato täällä. Okei, mä tuun sinne, koska mä luotan nyt suhun. Koska sä todistit mulle, että sä et oo. Niin Okei, kato, mä teen tätä. Mä tuun. Miten? Nyt sä kaikki taskit. Mä laitan sut. Mä en yhtään tiedä, miten tätä taskia tehdään. Tässä pitää ehkä uuttaa jotain juttua. Mikä taski? Mä en saa. Mulla ei oo tossa taskia. Okei, tää on joku tällainen. Tossa pitää ottaa joku. Mulla on täällä tämmönen. Kato, tosta tuli joku tällainen tästä. Oi, sun pitää ruokkia sitä. Okei. Sillain. Mene. Siihen. Haittaaks jos mä seuraan sua, koska haluan olla turvassa? Joo, ei haittaa yhtään. Sä saat seuraamaan. Okei, tule. Mä menen yhtään tällaiseen paikkaan. Mä etin mun toiset taskit. Ei mulla enää ole taskia. Mä en löydä muuta taskia. Okei, mä ootan niinkö tästä tulella sitten. Okei, keskituli. Täällä, moi. Moi. Oot sä häkkeröijä muuten? En. Välillä kun jollain on paha internetti, silloin
ne näkee, että jotkut teleporttailee. Niin mäkin näen aika usein. Ja välillä mulla tippuu jopa housut jalasta. Okei, mä etin mun taskeja. Okei, tässä lähellä on joku tasku. Oota, missä sä oot? Mä oon täällä tässä. Mä pikkusen laitan Täällä on roskis. mä pikkusen laitan tätä. Mä pysäytän tän kameran. Pujo, ei täällä ole mitään muuta tekemistä. En nyt kuolluita. Mä tiedän muuten, miten voi edes mennä etsimään mitään. Missä? Miten? Kato. Täällähän on tämmönen paikka, tiedätkö? Sitten aina kun mennään, niin sitten täällä on tämmönen kohta. Joo, mä tiedän. Kaikki tällä hetkellä ok. Paitsi se punainen. Niin. Jee, taskeja! Petti. Kiitos valkoinen. Mut tapettiin. Kuka? Toi poliisi. Syytä sitä. Joo. Nyt. Mut kaikki nyt äänestää sun avalifallilla. Sä kerroit oikeuden. Mut nyt mä sentään pystyn tekemään helpommin taas. Nyt valkoinen. Oikeesti valkoinen. Sua äänestettiin. Mä sanoin, että sut vaan. Kohta noi taas painaa sitä ehkä nappia ja sit ne sanoo. Mä sanoin, että se polde on. Polde. Mä nopeasti käyn ostaa jotain kaupasta, että mä nyt laitan tän pausille. Joku päivä ostaa noin pukukorvat kans. Joo. Paitsi, että jos saisit valkoinen pupu ja mä olisin musta pupu. Joo, se sopisi hyvin. Ja et sit me... Nyt silti. Ja äänet pois, että siinä on aina se ääni, jos sä Joo. Nyt äänet pois. Joo. Ai, muuten mulla on mukana. Joku on jo kuollut. Ketä? En mä tiedä, vetää. Brookhaven se peli oikeesti. Stikset aina. No joo, maybe. Mitä sä laita maybestä? Mä sait sen tää tappanut, kiitos. Koska mä en ehtinyt tappaa ketään vielä. Joku noista tappoi jonkun. Me matchataan nyt. Joo, me ollaan matchis-pupuja. Nyt sä otat tosi vähän henkilöitä. Matchaavat. Me ollaan matchis-puput. Matchis. On äänitekijä ja en tiedä mitä äänitekijät tekevät. No nyt mä teen Teet ääniä. Sä oot impostor. Mut voitko olla tappamattomaa Lilja? En mä oo impostor, kun mä oon äänitekijä. Kato, ei mulla oo tätä impostor merkkiä. Joo, ei oo. Niin, mikä ihmeen äänen tekijä? Mä tiedän, siinä Mut matchis-puput menee aina yhdessä. Mut siinä luki joku noisemaker, siis äänitekijä. Mulla ei oo yhtään täskejä. Et mä vaan tein jotenkin ääni. Mä katon, mulla on vain yksi täski. Mulla oli kans äsken yksi, kun mä siivosin venttiiliä. Matchis. Se poliisi on suspicious. The police is suspicious. The police is suspicious. The police is suspicious. The police is suspicious. Se poliisi ei ollut se. Kaga. Mä katon tästä, että kuka on impostor sitten. Exit game. Mä lähden nyt peliin. Heippa!